Pikkupoika Petteri ulos tahtoo. Jukka poika rukoilee ja toivoo. Pysy poissa hankaluuksista Petteri. Pikkupoika Petteri lähti kouluun. Koulupoika Petteri palas kotiin. Aika tiukka aikataulu. Ollaan just Salpahin kylästä nousemassa ylös. Keke ja Heku on tuossa etumaissa hississä ja meillä on alle puoli tuntia aikaa tehdä seuraava hissinousu. Sitten keretäänkö, mitä luulette? Ike pääsee testaamaan ekaa kerran kunnolla suksia. Hyvin pölisee. Käykö? Käy. Ja kaatuminen. Luoveltamat. Miehet ja naiset, aikuiset, miehet ja naiset, kenen oli tehtävä hoitaa lapset. Joka on kylvänyt siemenet, hoitako persut ja pienet taimet. Pukeko housut ja olokaimet, riittäkö pienet siemenet. Ei kaatu. Joo. Sori, suomasin vähän väärin. Antako neuvot ja varoitukset. Keke vetää sinä opparia. Tässä on semmonen Hyvin pelissä. pari 30 senttiä lunta. Vittu hienon näköistä. Aikuiset, miehet ja naiset, miehet ja naiset, kenen oli tehtävä hoitaa lapset. Niistä on jätetty heitteille, viety päivä kotiin ja unohdettu sinne. Mut työ on kiilannut perhe edelle, Jukka poika sanoo se on huono ennen. Onko fiilikset kodilla? Onko parempi kuin penaltit shot? Nyt vois ottaa penaltit. Pojat haikkaavat siellä. Tarkoitus on sitten jossain vaiheessa laskea alas. Täytyy säästää vähän akkua, niin saa ton laskun vielä nauhoittaa. Siellä ne pojat menee. Eikö oo yhtään niinku raskasta trustia? Se on sitten aika jyrkkää. Kotipoika Petteri lähti kadulle. Siinähän välttämättä jos kaatuu, niin vauhti ei välttämättä pysähdy. Miten meni? Yes! Sori, saatoin zoomata vähän väärin. Sen perään ei kattonutkaan. Poliisi pisti Petterin putkaan. Ja nyt on turha syyttää nuoria, et ne aiheuttaa niin paljon huolia. Nyt on aika pitää nuori aika jyrkkää on paimentaa kyllä. Lampaita, paimentaa huohia. Pikkupoika Petteri lähti kouluun. Koulupoika Petteri palas kotiin. Maisemakuvia. Vähän kurkkukähäi. Ollaan Rauriksella, Rauriksen yläaseman päällä. Loistavat maisemat. Ohutta pilveä, mutta niin kuin näkyy, että mihin suuntaan vaan kääntää, niin ainakin yhden meidän porukasta Kekeni tekis mieli lähteä varmaan näihin vetämään. Tosin nyt minkä käännän, niin täällä on rinteen puolta. Siellä on hissejä. Tuolla näkyy porukkaa. Jari Kelleri. Muista ottaa vauhtia! No niin, nyt mennään kovaa. Vittu. Oi jumalauta! Vittu mikä meininki! Kovaa meni. Anna mennä vaan! Mahtava kaatuminen! Loistavaa! Sieltä tulee Heku ja Keijo. Tyyli on niinku pari pujottelua. Herr Keller teki helikopteri tuossa lumenpinnan alapuolella. Vaihdellaan toiselle puolelle rinnettä. Tämmöstä mukavaa pikku kuilua. No hätää ja taas mennään. Täällä me laskettiin oppiakin täällä
ylhäällä ja kohta pitää alkaa varmaan pikkuhiljaa jarruttelemaan, katsellaanko mitä se näyttää. Ei tarvi, mutta kun suoraan vaan, nyt taitaa tulla joku rinne. Katsellaan, että ei oo ketään edessä, jäi muuta kuin alaspäin. Ja kurvi tulee taas, pieni kurvi noin. Sitten ohitetaan tommonen vähän hitaampi lautailija tässä. Annetaan mennä vaikka alapuolelta. Täältä on hyvä mennä näin. Ja eipä tässä sen kummempaa. Pikku juttuja 100 vuoden päästä. Heippa!